mulle parempi mikki. Mikki päällä, minna. Se oli Hutella, kiitos. Osaan käyttää teknologiaa. Hyvä, kiitos. Hyvä nähdäkseni kaikkia taas. Yhteistä aikaa. Tässä vielä tämmönen nopee viiteryhmähuudatus. Mitäs meidän vakioasiakkaat? Hyvä. Onko ensikertalaisia, first timers? Yeah! Loistavaa. Hei, noin. Mun piti puhua, että se on tärkeästä varmaan tässä, mutta... viimeksi oltiin pressissä tosiaan syyskuussa viime vuonna. Silloin oli sanonut muut työ, että koronarajoituksen takia meillä oli vain 25 henkilöä täällä. Enempää saat ottaa messiin. Onko heitä täällä paikalla, ketkä silloin? Yeah! Hyvä! Ette saa palkintoa, sori. Kyllä. Omegasta, meidän viime tapahtumasta on yli kuukausia aikaa. Se on pitkä aika minulle. Onko teille ollut, onko kierrätysoireita pahemminkin? Mitä näyttää kierrätysoireita? Neuvottomat jalat. Koko näyttää? Joo. Aika hyvältä itseasiassa. Hankikaa addiktio, tää on edes. Joo, meillä on tänään 5 tiukkaa ottelua luvassa ehtaa show paini ja siitä nimittäin kyse. Ottelussa on säännöt, ne päättyvät yleensä selätykseen, luovutukseen, uloslaskuun, hylkäykseen, tuomarin keskeytykseen ja myöskin, mitä pitääkään mainittu, on toi tyrmäys. Puhuttiin viimeksi. Tai kaksoistyrmäys. Joskus tapahtuu semmoinenkin. Ja tosiaan, koska ei ole valkoisessa salissa, niin nyt ei ole kirousta, eli minä muistan myös esitellä minun tuomarini täällä. Riku hoitaa homma tänään! Yes. Mennäänkö suoraan asiaan? Minun nimeni on Jonathan Katve. Me olemme SCF Wrestling. Tämä on showpainia. Ja sitten? Muistin, mitä tapahtuu. Ja sitten? Ja sitten taistellaan! Kuinka tämä on muistiomyys? Ilman avausottelu käydään ensimmäiseen ratkaisusuoritukseen. Ensimmäistä kehän saapuu 179 cm, 90 kg. Prinssi Make! Tervetuloa pressaan. FCF Wrestling jälleen palannut hotellipresidentin uumeniin ja tänään täällä tarjolla mitäs muutakaan kuin sitä itseään eli showpainia. Ja tämä ilta käynnistetään yksilöottelulla, jonka ensimmäinen osallistuja Prinssi Make astelee parhaillaan estraadille. Tänään selostuksessa tosiaan minä eli Miko sekä tapahtuman ensimmäisen puoliskon kanssani selostaa Sebastian Vauhkonen. Tervetuloa selostamaan, Vauhkonen. Olkaa hyvä, Sebastian Vauhkonen tulee selostamaan eka puoliskon. Toisella puoliskolla painitaan. Double duty taas, tää on ihan tuttua hommaa nykypäivänä. Kyllä, mutta tällä kertaa se menee niin päin, että ensin selostat ja sitten painit. Viime kerralla kun selostamme yhdessä, niin se meni toisin päin. Mutta nyt kuitenkin kehään astelemassa Prinssi Make ja Edellinen kerta, kun näimme Maken, niin se ei ollut hirveän otollinen hänelle. Hän hävisi ehkä elämänsä tärkeimmän ottelun Omegassa Regina Rosendahlia vastaan. Dynastian rippeet lakaistiin pois planeetalta ja saa nähdä, että mikä meininki Prinssi Makella nyt jatkossa sitten on. Make lähti kyllä karvaan tappion jälkeen Omegastaan. Saa nähdä, millä viimalla Make lähtee valloittamaan. Tää on paski yleisö, mitä täällä on ikinä ollut. Älä viitti! Et sä muista syyskuuta! Ja hänen vastustajansa! Äärettömyyden tuolta puolen saapuu painigalaksin suojelija! Astraliin jo 3000 edustaa! Stella! Ja seuraavana pressan estradilla astelee tosiaan Astraali-ilmiön 3000 joukkueen toinen osapuoli Stella. Valta on jossakin teillä tietämättömillä tähtigalaksien baanoilla pyörimässä ja tänään tosiaan Stella yksilöottelussa Prinssi Makea vastaan. Stella on joukkuespesialisti. Valtan kanssa ovat myllyttäneet joukkuedivisioonassa menemään, mutta Stella on myös erittäin ansioitunut yksilöottelija. Ja mehän olemme itse asiassa, Vauhkonen, muistaakseni sinun kanssa yhden Stellan yksilöotteluista aiemmin selostaneet. Silloin vastassa oli kukas muukaan kuin veteraani Juhana Kinkon Karhula. Mitä mietteitä Stellasta sinulla, Vauhkonen? Omega oli Stellan näytös. Silloin Stella tuli ihan viimeistään kuorestaan ulos Omega-ottelussa. Silloin tuli tappio, mutta viimeistään silloin Stella sulatti koko painikansan sydämet. Pääsi juuri tuosta sanomasta, että
vaan Makella on vaan taivasrajana siinä, että lähtee vallottamaan FCF:ää tällä kaudella. Mutta Stellahan ei taivasta, eikä sen rajoja katsele, vaan katselee tuonne galaksin toiselle puolen. Kyllä, kanavoi galaktisia energioita. Ja Stella tosiaan Omega-tapahtumassa, Omega-nimikko-ottelussa, eliminaatio-ottelussa, oli oman joukkueensa urhoollinen viimeinen selviytyjä. Ei sitten ihan voittoa ansainnut, mutta yksin taisteli Karhulaa ja Karhulan nörköjä, kouraa ja raivorompaista vastaan. Nyt lähdettiin käyntiin. Kyllä, kello kilahtaa. Stella ja Prinssi Make valmistautuvat kohtaamaan toisensa täällä Pressan estraadilla. Kuka lähtee voitolla uuteen kauteen? Onko se Prinssi Make dynastian rauniosta? Onko se Stella? Nyt sieltä lukittaudutaan, Make tönäisee Stellan nurkkaan ja poseeraa. Prinssin! Retinä ei ole paikalla, joka sä et voi voittaa! Nää on tässä vaiheessa. Voittaa sen prinssinakkiin! Pärjääksen yksiä! Ei oikein! Sieltä Stella sitten hakee, mutta Make kääntää sen takavyöksi. Stella pääsee irti ottaa vastaavan otteen ja tönäisee puolestaan Maken kohti nurkkaa. Kyllä. Galaktisessa painikoulussa. Näin se taas, oi, Make potkaiseekin Stellaa vatsaa ja ottaa sieltä päälukon. Stella yrittää rimpuilla irti. Pallaa sieltä Makea varpaille. Make näitä ajattomia painitettuja. Otetaan se kaveria päästä kiinni. Tämäkin on aika ajaton, tämä ulkopäin töötti. Päästä kiinni, otetaan vauhtia, kaveri ei pääse siihen mukaan. Se on äärimmäisen vaikeaa. Nyt Stella menee sitten saliin ja hyppää Maken ylitse. Yrittää hit tossia, mutta Make sen kääntää ja heittää Stella köysiin. Ja oi, se saa selätys yksi. Mutta ennen kahta Make potkaisee jaloillaan Stellaa päähän ja pääsee irti. Mitä me tekemme päästä saansa? Kyllä. Nyt Stella saa maistaa nurkkasuojusta. Kestää Stella! Ja oi, mikä läpsi kaikuu tänne Pressan ylälehtereelle saakka. Make jokkeri. Ei tee kutaa. Nyt oi, Stella sieltä hyppää vastaan, iskee Maken kumoon. Tuleeko toinen töitä? Tuleehan se sieltä. Ja nyt Stella taas hieman niskan päällä ottaa siitä päälukon ja lähtee kohti nurkkausta. Ja lähtee hakemaan sieltä. Ei, melkoinen heitto. Kyllä. Ja selätysyritykseen mennään. Make kääntää sen omilla jaloillaan pois. Ja vähän väänsä selätyksestä irti. Kyllä. Ei, ensi kirillä suoraan päin. Läsiä. Make lahoaa. Ja yksi, kaksi. Riitä Make tässä vaiheessa. Ei riitä missään nimessä. Fiksuna ottelijana. Make lähtee hakemaan vähän happea. Meillä sai pienen höykytyksen aikaiseksi tässä. Kyllä, Make tuntee kehän ja sen toiminnan kuin omat taskunsa. Se on ulkona köysistä. Make tietää, miten köysiä käytetään apuna. Sanon. Nyt oi, Make sieltä reudukselta. Juurikin näin käyttää yläköyttä hyödykseen. Stellan kurkku ottaa osumaan. Make tulee sieltä selätukään. Oi, iskee moukarilla suoraan selkään. Yleisö ei tästä perusta. Ei hirveästi välitä sitä. Nyt Make yhdellä sormella selättää jo. Etusormen selätys. Loukkaavaa toimintaa Makelta. Tällä mennään vasta sitä ihon alle. Ihon alle ja pään sisään. Yleensä huutaa nakki ja prinssi nakki. Mitä vikaa prinssi nakeessa on? Ottaisin kehuna tuolla. Nyt Make nostaa, oi mikä supleksi suoraan sen selälleen. Yksi, kaksi, taas Stella vielä pysyy. Perustekniikka, äärimmäisen tappava, korkealta alas, niskoilleen. Miks Nak sanoo niskat? No en tehtä ole nyt kuitenkaan ihan sillä lailla, mutta kipua se eittämättä tuottaa, kun olan korkeudelta selälleen kanveisiin tipahtaa. Ja nyt Make sieltä käyttää Stellaa surfilautana. Ai. Prinssi Make onkin surfimake. Surfimake. Onko suppailtu menemään kesätauolla? On. Varmaan on suppailtu. Käytetty kesän ilot hyödykseen. Nyt ei ole mikään äärimmäisen upea suppikeli tuolla ulkona. Ihmiset on tullut tänne sisätiloihin, kampin kellareihin katselemaan oivallista painia. Make sitä tällä hetkellä näyttää, koska Stella hakee nyt vauhtia taas. Stella väistää Make lyönnin. Ui, sieltä nyt Stella heittää pääsaksilla. Make menee mukkelis nurkkaukseen. Miten Stella tästä jatkaa? Stella, että vauhti, mutta Make nousee pystyy ja oi, suoraan monottaa naamaan. Stella menee selälleen ja toki tämä tässä. Kaksi, mutta vielä on Stellassa. Lähestulkoon tyrmäys äsken. Kyllä, vielä on Stellassa puhtia.
uhtia kuin meteoriitissa. On Makella siellä käsi kurkulla, se on... Kreikkalais-roomalainen kurkku on tässä ja mun kirjassa aivan täysin laillinen. Vanha kunnon. Et sä vaikea tiedä, miten naisten kanssa olla, ei niitä kuristeta! Nyt Make nostaa Stellan sieltä, vie Stellan nurkkaa ja sitoo jaloista sinne. Joo, kyllä. Ja Make keksi. Stella on pulassa. Ristin tämän. Turva kiinni, ketään ei kiinnosta. Ketään ei kiinnosta, pidä turva kiinni. Nyt Make ottaa vauhtia ja hyppää sieltä ja hyppypotkulla suoraan keskivartaloon. Stella tipahtaa rämähtäen irti nurkkauksesta ja nyt Make menee selättämään. 1-2 ja Stella pääsee vielä potkaisemaan. Melkoinen rojahdus oli tuo äskeinen kyllä. Vielä löytyy. Niin sanotusta etikkaa tuolta Stella-koneesta. Kyllä. Galaktista moottoriöljyä. Ja nyt on Stella nostettu Maken olkapäälle. Make vie Stella sinne nurkkaukseen, nostaa ylimmälle köydelle istumaan. Ja Make hakee läpsöjä. Oi, läväyttää sieltä suoraan Stellaa naamaan. Nyt on niillä hetkellä ottelussa. Lähdettiin hakemaan köyhän liikettä. Tää päättää ottelun. Nyt Stella kuitenkin laittaa sieltä vastaan, potkaisee Makea kurkkuun, toinen mokoma, Make horjuu. Kolmas kerta todellisena tällä kertaa molemmilla jaloilla ja nyt Stella nousee yläköydelle. Mitä sieltä tulee? Tuleeko sieltä meteoriittinen? Sehän sieltä pamahtaa suoraan päin prinssi Maken läsiä. Mutta Stella ei kuitenkaan heti pääse selättämään sen verran ottanut höykytystä, että hän on siellä hieman keräilemässä itseään. Taivaan tuulista Stella tulee ja Make menee aivan suoraan tonttiin. Kyllä, nyt Make sieltä vähän jotain hötkyilee itseään liikenteeseen. Nyt on niin sanotusti ottelijoilla puntit tasa. On. Tästä ensimmäisenä ottaa oljenkorra. Molemmat ovat siellä kontallaan. Kumpi pääsee ensimmäisenä ylös. Make polvillaan ja Stella jaloillaan. Make lähtee nurkkauksesta kohti, yrittää taas potkaista Stellaa naamaan, mutta Stella väistää ja oi, omalla hyppypotkilla laittaa Maken hetkellisesti makkoon. Dynaamisia nää. Yhden jalan hyppypotkit. Kyllä, kyllä. Stella nappaa sieltä ja... mikä niska murskaa ja sieltä ottaa prinssin niska osumaa. Ja nyt Make on siellä uhkaavasti huojuu köysiä vasten. Tuleeko Proxima Centauri? Make kuitenkin nousee ja potkaisee suoraan Stellaa vatsaan. On katsottu. Ja nyt ennakkoraportti. Make hakee disaster kickia ja suoraan päin naamaa. Tämä on tässä. Yksi, kaksi. Vielä pääsee Stella, vaikka vastaanotti Maken saappaan suoraan naamaan. Stella ei ole taputeltu vielä, tämä tähdenlento on elinvoimainen. Stella osoitti Omegassa. Ehkä isommistakin liikkeistä on noustu, mutta nyt haetaan viimeistä niin. Make hakee päätä pysäkkiä, mutta Stella väistää sen. Stella ottaa köysistä vauhtia. Ja menee sinne Maken olkapäälle. Oi, mikä hurrikan rana. Ja Make on taas köysillä. Tuleeko nyt se Proxima Centauri? Postinumero suoraan avaruuteen. Proxima Centauri pavahtaa sieltä päin Maken naamaa. Kyllä. Ja Stella. Dynaamista tekniikkaa jälleen kerran. Stella kapuaa jälleen yläköydelle. Siinä on lamput uhkaavan lähellä. Saa olla varuilla. Kellari on hieman vaarallinen näissä asioissa. Stella olisi ehkä kannattanut ottaa tämä huomioon. Tää kellarin rajat ei ole galaksin rajat. Kyllä. Nyt joku raja. Riepauttaa Stella suoraan ylimmältä köydeltä keskelle kehää. Pahan näköinen laskeutuminen. Stella pitelee selkäänsä. Ja nyt pääseekö Make iskemään päätä pysäkin. Sehän sieltä pamahtaa. Tämä planeettamaa oli päätä pysäkki. Suoraan vahinkolle, se oli nimittäin kiitos päivästä. Ja prinssi Make vie voiton Stellasta. Mutta Stella, kuten toistuvasti menneisyydessäkin, niin tänäänkin laittoi hienosti kampoihin. Pisti kampoihin, mutta niin kuin sanoin, prinssi Makella vaan taivas on rajana, kun lähdetään tähän FCF-vallotukseen. Karvas taktio Omegassa, mutta tämä on ensimmäinen askel siihen, mistä Makesta tulee se FCF-totaalinen prinssi. Kyllä, tuleeko prinssistä jossakin vaiheessa kuningas, että muuttuu kuningas se kunnaksi? Näin se menee. Riku ei nosta voittavaa patteria kättä. Make tietää. Nostetaan se voittava ottelijan käsi, niin kuin näin. Niinhän se painietiikkaan kuuluu. Mutta vielä on paljon luvassa, tämä oli vasta alkua. Vielä on kama jäljellä, prinssi Make voitolla yöhön. Ja
Vielä ilta jatkuu, vielä 4 ottelua jäljellä. Kyllä. Loistava avaus tälle. Kyllä, ennakkoonhan näistä otteluista ei ollut julkaistu kuin vain 2 kappaletta. Kyllä. Nyt nähdään, mitä täällä seuraavassa tapahtuu. Lisää häntöä! Ai että! Nyt Miko! Nyt Miko! Sinulle kuuletko, mikä kappale täällä soi? Kyllä, sehän on. Noustaan seisomaan! No sinä saa soista, minä pysyn istumaan asennossa. Seuraavalle Suomen mestarille, Tammisen Toni. Hänellä on sanottava. Kelpaa sanoa sanottavansa. Kuunnellaan, mitä Rauman pojalla on mielensä päällä ennen pääottelua. Mukavasti tämmöistä löysää, kaikennäköiseen härväämiseen ja sitten joku voi tulla tänne puhumaan. Ja jos se olisi minä, niin sitten tänne tuli se saamari Shemeikka, Heattele Lanne Vaatetta, opettavaa nyt tuon säännöttävä. Ja kertomaan, kuinka hyvä painio hän on ja kaikkea paskaa. Mutta nyt rauta lukko! Sellaista tekopyhän paskaa mä en siedä, jota mä oon ottanut nyt valtuudet. Ja tehnyt listan. Lukkoa kesällä. Tämä on Shemeikalle nyt uusia sloganeita, joita hän voi ottaa käyttöön. S ei ole tässä, vaan S on Mälsää! Olikos tuo nyt niin hyvä? S on Lässähtänyt! Tämmönen puhuu 3 kieltä, suomea, raumaa ja englantia. Eihän tuo edes riimannu enää. Ihan niin siirtää tämmösen vakavampaa asiaa, koska Shemeikka on oikeasti yks mun pahimpia vastustajia. Ja tulee olemaan. Ja otetaan huomioon kuitenkin lähtökohdat, että jätkä näyttää siltä niin kuin se olis karannu jostain Hobbit-leffastaan. 150 V, partahasu, jääkiö. Jätkä on niinku kaunista ja rohkeista. Ei nyt ei oikeesti niinku sinä pidä turvas kiinni. Oot aivan ihminen, kerrot täällä, kuinka kaikki muut kuuntelee ihan nätisti. No mutta sulla ei oo mitään järkeä sooppista! No niin. Hei, oikeesti. Ei oo ollu eikä tullu. Mä kuuntelen tänään nyt oikeesti mahis. Reilu kuukausi sitten Omegassa mulla ei ollut oikeeta mahista, koska mua ei koskaan selätetty, silti mä muka hävisin. Ja se ei oo reilu. Tänään mulla mahis ja sen kunniaks mä haluun nyt antaa teille myös. Mahis. Tässä ei mennä allekarkista. Tänään tapahtuman jälkeen järjestetään Tammisen Tonin mestaruusjuhlat tuolla Backerilla. Kaikki te olette sinne tervetulleita. Tapahtuman juontaja on erittäin hyvä ystävä Sebastian Vauhkonen. Ilmasta viinaa ja kaikkea. Aivan mitä teidän pitää tehdä. Te ette ole mitä nää on. Tässä on sinisiä ja keltaisia ilmapalloja. Te puhatatte nämä täyteen. No tuolla! Meillä on hakemassa! Te jäätte tekneelle ensin! Sitten jakaa vaan ilmapalloja ja te puolatte! Tänne ei vaan sinne mennä keräämään! Jumaliste! Ilmasta viinaa oikeesti! Minä te vielä mielelle muutatte! Mä tiedän sen, koska Tammisen Toni ei oo yllätettävissä. Se on juurikin näin!
Tammisen Tonin voittojuhlatillan päätteeksi. Ilmapalloja, ilmasta viinaa. Mitä muuta sä tarvit, Sebastian Vauhkonen? Enää tarvitsee vaan voittaa Jamaica tämän illan pääottelussa. Tosiaan tänään ilta huipentuu FCF mestaruusotteluun. Hallitseva mestari Jamaica vastaan. No niin, juuri nähty moottoriturpa Tammisen Toni. Päästään eteenpäin. Showpain homma nimi eikä lässytys, eikö niin? Minäkin niin on omani. Seuraavaksi yksi loppu ensimmäisen ratkaisun suorituksen ensimmäisen kehään saapuu Runosmäeltä. 185-189 senttimetriä, 95 kilogrammaa. Brutaaliuden pelimanni Septimus! Ja no niin, nyt. Septimus. Nyt ei ole epäselvää, että mihin ainakin yksi entisen dynastian jäsen Septimus on tästä suuntaamassa. Hän on suunnannut nähtävästi vieläkin entistä vehreämmille runolaitumille suoraan Runosmäeltä. Mikä se oli? Brutaaliuden pelimies. Brutaaliuden pelimanni. Pelimanni, pelimies, ja mikä nyt onkaan. Septimus on taiteilija, Septimus on taistelija. Kyllä, Septimus runokirja on myynnissä merchitiskillä. Kannattaa käydä ostamassa ne riimit, ai että. Ne menee suoraan Sebun sydämeen ne riimit. Ollaan monasti porttiini äärellä pohdittu maailman menoa sen kokemuksen kanssa. Okei. Mä en oo mikään helvetin. Vittu, nyt on! Nyt mä olen! And I am all out of persona! Oi joku Pekka. Hänen vastustajansa on lähes 2 metriä pitkä, yli 300 paunaa. Se on Lössi Bossi Alfa! Ja runopoika Septimusta vastaan saapuu Lössi Bossi Alfa, joka läpäyttää itsensä sieltä pressan estradille ja yleisö arvostaa aplodien muodossa Lössin bossia. Alfa on vaan järkyssään vedossa ja hype on kova. Kattokaa, yleisö rakastaa Alfaa. Alfa otti Omegassa Valentinesta ison, valtavan ison voiton. Varmaan uransa suuri voitto oli siinä. Valentine ei ole mikään tuota eilisen teiden poika, jos näin voi sanoa. Tää nimessä. Mutta Septimus tosiaan hävisi Salomon Stridin kanssa kantamansa joukkueen mestaruuden painiveikoille, ja painiveikkojen avoin haaste, tai tuu kokeilee haaste tänään vielä myöhemmin luvassa, mutta nyt kuitenkin keskitytään tähän Alfan ja Septimuksen yksilöotteluun. Se voi uskoa, että Septimuksen luova väkivalta pääsee valloilevasti dynastian ikään kuin kaaduttua. Kyllä, tässä on itse asiassa tämä on Septimuksen toinen yksilöottelu. Hän on aiemmin niin kuin paininut kolminotteluissa pari kertaa, mutta erikoistunut enimmäkseen joukkojen painiin. Mutta nyt Septimus pääsee... Muistaako Sebu väärin vai oliko Septimus täällä pressassa pääottelussa? Joo, Kerkukin kanssa painivat täällä kerran pääottelussa. Nyt kuitenkin Alfa vastassa ja Alfa sieltä punnertaa massiivisella voimalla. Septimuskaan ei ole mikään pikkukaveri. Alfa on isoin painija, mitä FCFstä löytyy, mutta Septimus ei jää kyllä kovin pieneksi hänen rinnallaan. Septimus uhoaa käymänsä salilla runoilun lisäksi. Sieltä lähdetään testaamaan voimia. Klassista ottelua, klassiset otteet käyttöön Septimuksella. Kyllä, sieltä Septimus näyttää teknistä taituruutta, mikä on eittämättä Salomon Stridiltä opittu. Ja oi, Alfa iskee paistinpannumaisen kätösensä suoraan Septimuksen rintaan. Se on vähintään kreppipannu, kun se tulee sieltä suoraan rintaan. Se on tunnettu. Nyt haetaan vähän vauhtia. Septimus läväyttää kaikella voimallaan, mutta Alfa sen kysyy. Alfa, mutta täältä kaatuu suoraan tonttiin. Kyllä. Septimus menee ottamaan happea. Alfa larjat, jotka tappovoimaisia. Niitä on tullut koettua. Septimus kävi sieltä pyytämässä puhalluksen pipiinsä yleisön jäseneltä. Septimus on vähän ilmoittanut töitä. Annetaan kaikki aikaa ottaa happi. Mennä säännöt hyväksi. Siinä ei ole yhtään mitään väärää. Nyt
Sieltä se nousee sen reunalle ja Alfa lähtee tarraamaan kiinni. Tästä köysistä pois kuitenkin. Oi oi, sieltä nostaa ylös, mutta Septimus pääsee ja oi, raapaisee suoraan sieltä selästä. Se ei ole mikään puhtain tempo kustissa ja suoraan monoa Lärviin. Alfa kaatuu niin, että Tanner tömisee ja nyt oi oi, Septimus lähtee moukaroimaan. Niin kuin näkyy, niin Septimus on tämmönen herkkä runosielu. No tässä ei ole kyllä mitään herkkää nyt tässä moukaroidessa. Ja nyt Septimus säästää yksi, kaksi, mutta vielä ei päästä. Vähän tulisielunen. Vielä ei päästä Runosmäelle rustaamaan mitä voiton runoja. Otkua selkää, Alfa kompuroi siellä. Alfa hengittää. Alfa on voimapesä, mutta jos ei päästä ottaa happea juuri tämmöisellä tekniikoilla. Siinä ei ainakaan happea oteta, kun keskimmäinen köysi painaa suoraan kurkkuun. Alfa sieltä Septimuksen toimesta takaisin keskelle kehää. Septimus hakee selätystä, mutta Alfa ennen kahteen pääsee sieltä. Ei lössin bossia, ei hevillä niitata. Vaatii isommat liikkeet se. Alfa on semmonen... Alfa hakee vauhtia, mutta Septimus leikkaa heti sieltä Snapmeerillä. Tässä scouttiraportti tulettu. Suoraan monoa keskelle rintaa. Ja Septimus selättää kaksi, mutta Alfa vielä sieltä isoa kättään kohottaa kohti kakkoa ja ottaa se ulos. Faktisesti oivalliset otteet tässä vaiheessa. Alfa on semmonen ylinopeutta ajava jätkäsaarelainen ratikka. Sieltä vauhtia, ottaa vauhtia ja sieltä tulee Runosmäki Sleeper. Tällä puristetaan Lössin bossista mehut pihalle. Runosmäellä hiottu tämä puristusote minttiin niin sanotusti. Se on äärimmäisen olennainen tuo, että hakee köysistä tuota vauhtia, niin saa siihen käden kietsautukseen semmoisen optimaalisen voiman. Nyt Alfa laittaa sieltä kuitenkin vastaan, pääsee Runosmäki Sleeperistä pikkuhiljaa irtautumaan ja lyö selkään toistuvasti. Moukaroi oikein menemään. Kyllä, nyt Alfa lähtee hakemaan vauhtia, tämä olemme nähneet ennenkin. Tuleeko sieltä se lössi hypejuna? No sehän sieltä pamahtaa. Ja Septimus menee muhkelis matkelis. Että juna ei pysäytä, se ajo suoraan poliisin tutkaan tämä juna. Kyllä, vaikka yleensä ne junat eivät poliisin tutkaan mene, mutta lössi hypejuna ajaa pitkin katuja. Oi, sieltä Septimus pääsee venkoilemaan irti ja tuleeko Sarekir? Ai, saakeli soikoo. Alfa huutaa siellä tuskissa. Long glory. Ja saattaa olla muuten hyvää päivää, Alfa. Kaksi. Ja vielä pääsee Alfa. Semmonen kaveri, kun pysähtää tuosta polvien päälle, niin siinä ei varmaan Septimuksellekaan kovin hyvää tee tämä, mutta saatiko sitten Alfalle? Siinä on muunlaiset kovilla Alfalla kaikkea. Lässillä suoraan päälle. Onko tämä tässä? No ei vielä ole. Alfa pysyy Alfasta mukana. Vielä löytyy sitä voimaa. Siellä voimavaroja on. Lössi kannustaa, niin kyllä sitä jaksaa. Älä vaan päästä Alfaa hengittää liikaa. Tämä on se juttu. Tästä pitää kiinni. Käytetään hyödyksi kestävyys, mikä Septimuksella ehkä on kokemuksen kautta, pienemmän painon kautta parempi. Alfa tätä on tähän hommaan, ei kannata Septimuksen lähteä. Oi, nyt Septimus kaatuu sinne selälleen. Alfa on päässyt taas niskan päälle. Lähettää Septimuksen köysiin. Ja moukarilla suoraan keskelle rintaa. Septimus kaatuu. Ja Alfa ottaa vauhtia ja kyyder päällä lanaa taas Septimuksen. Nyt Alfa lähtee hakemaan sieltä. Oi, mikä body slam tulossa sieltä jo suoraan keskelle kehää. Lössi Leikdrop huutaa Alfa, tuleeko se sieltä köysistä vauhtia ja Lössi Leikdrop pamahtaa suoraan Runosmäen runoilijan rinnalle. Onko tämä tässä on lähellä käyty, mutta vielä on Septimuksessa vielä isua. Septimus kampeaa olkapäät ylös. Lössi Leikdropin jälkeen Alfa pitää hakea se viimeinen niitti nyt. Mitta ei koska Alfa. Kyllä Alfalla on vielä temppuja pussissa. Onhan näitä. Alfa mylly. Muun muassa. Sitähän hän taitaa sieltä lähteäkin hakemaan Alfa myllyyn asemoitua, mutta Septimus sieltä raapaisee silmistä ja kamppaa sieltä maahan Alfan. Onko tämä tässä? Saako Alfa vielä potkaistua ulos? Kyllä saa, vaikka silmiä siellä kovasti piteleekin. Tuomari käy varmistelemassa vieläkin. Siellä Septimus pääsee vähän silmiin kiinni. Alfa pyytää tuomarilta apua ja Septimus hakee apuvälineitä. Mitäs Septimus? Pesäpallo vailla, herra jestas. Siellä taidetaan Runosmäellä muutakin pallotella kuin niitä riimejä päässä.
Tuomari Riku ei tietenkään suvaitse tätä. Takalaiton! Suoraan jalkojen väliin vesirajan alapuolelle monoja. Sitten takalaiton! Sieltä DDT:llä päätä mattoon ja hammerlocki 1, 2 ja 3. Vanhat kunnon keikat. Vanhat kunnon keinot. Näille niitä otteluita voitetaan. No, voittamiseen on monia metodeja ja tämä oli nyt menestyksekkääksi todistunut tämä runoilijaherra Septimuksen metodi. Härski, kursailematon taktiikka. Tuodaan laiton ase niin näkyvästi esille, että Rikun on aivan pakko tähän reagoida. Riku huomio viedään siinä. Suoraan potku. Oliko takalaito, oliko etulaiton? En tiedä. Monitori meni rikki. Mutta jostain syystä saatiin hämärun tiidiimpi päälle. Ja... Kyllä, nyt Septimus pyytää vermeensä sieltä takaisin. Kyllä hänen täytyy edustaa tätä runoilijuuttaan aina kun on mahdollisuus. Ja mikrofoni on kädessä. Saadaan kuulla, mitä hän on sinne kohdalla. Sä et vaan voi kehällä marssiessa ja ottaa parempiasi haastamaan. Tää pitää paikkansa ansaita näyttämällä taitonsa. Täytyy paikkansa ansaita näyttämällä taitonsa. Jos sä vielä siis joskus itsesi peilistä katsoa voit, niin jälleen paikastasi muistuttaa mä voin. Omegassa kenties päättyi dynastia tai kali. Mutta tänään alkaa minun aika. Tästä alkoi meidän runopojan aika. Kyllä, kaikki kyllä. Osoittakaa kunnioitusta monitaiturille, tappovoimaselle, karismaattiselle. Runosmäen brutaalille pelimannille. Kyllä. Taputtakaa nyt, Herranjumala. Hieman on hajanaiset nämä taputukset. Täällä ehkä jokin muutama hajanainen taiteilijasielu arvosti tätä Runosmäen bruttusta. Sepulta kysytään mielipidettä joka vuosi tähän Runo Finlandiaan, niin pakko antaa kyllä ääni suoraan Septimukseen. Kyllä, Alfa astelee vielä ylös estradeilta. Urhoallinen suoritus Alfalta, mutta tällä kertaa se ei ollut tarpeeksi. Ja sitten otetaankin hieman enemmän populaa tänne kehään, nimittäin seuraava ottelu ensimmäiseen ratkaisun suoritukseen on avoin haaste FCF-joukkueen mestaruudesta! Joo, ota ensimmäinen sisään meidän mestarit! The Rock! Ja Kuupää! Ja Ken Kallio! Näiden aplodien saattelemana estradille saapuu ketkäs muutkaan kuin FCF:n tuoreet joukkuemestarit Omegassa Paini Veikot onnistuvat päihittämään Salomon Stridin ja Septimuksen. Voittivat itselleen FCF:n joukkuemestaruuden ja nyt he lähtevät näyttämään hiiltäviä vöitään pressan eturiville. Mitäs mietteitä sinulla, Sebu, tuosta painiveikkojen meiningistä? Painiveikkojen voitto Omegassa oli... Se oli Sebulle yllätys, se oli yleisölle yllätys ja ennen kaikkea se oli painiveikoille yllätys. Usko itse oli niin pientä, että tähän ei uskonut kumpikaan joukkueen jäsenistä, mutta sieltä se vaan kommentti. Oliko tuuria matkassa? Sebun mielestä oli, joidenkin mielestä ei. Mutta nyt on se aika, milloin se näytetään, että onko ne mestaruudet ansaittu. Niin. Ehkä ne on. Se nähdään, että onnistuuko heidän ensimmäinen mestaruuspuolustuksensa vai ketä sieltä oikein tulee haastamaan. Sehän on näin. Se on pimennossa itse kullekin. FCF:ssä on useita nälkäisiä joukkueita. Eiköhän sieltä joku tule, joka on aivan niin taitava, että pystyy. Pystytkö mä painiin? Jaa! Eikö pystytkö mä painiin? Jumalauta! Kiva nähdä teitä pienen tauon jälkeen! Yes! Pienistä jännityselämeistä huolimatta, kattokaa
mitä mä löysin lentokentän edestä. Kallio, minkälaiset tunnelmat sulla on just nyt? Vähän kiire tuli ja ei tullut pahasti, vai tuti ennen tapahtua paikalla täällä kuitenkin. Se on alkoi, mitä hätää? Sitten tulee verran. Mut hei! Me ollaan uudet SF joukkueen mestarit! Ja me ei ole mitään vittu paskahousuja. Me ollaan puolustavia mestareita! Saanko mä sanoa yhden jutun? Joo, mun sormi edelleen kipeä. Mutta kun me Omegassa voitettiin joukkueen mestaruuden, se oli paitsi mun uran, niin mun yksi mun koko elämän hienoimmista hetkistä. Ja kiitos, että sain kokea sen just sun kanssa. Joo, minun puolella! Mutta kun jälkeen on ajatellut, kun me ollaan joukkueen mestareita nyt, meidän pitää pystyä puolustamaan näitä mestaruuksia. Ketä tahansa vastaan, ei niin, kuka tahansa, mikä tahansa joukkueen FCS. Kyllä. Näin on! Joten tänään me ollaan puolustavia mestareita, kun me vastataan, siis joku vastaa meidän Tuukka Keineen haasteeseen! Tuukka Keineen! Tuukka Keineen! Tuukka Keineen! Tuukka Keineen! Ketkä sieltä oikein tulevat kokeilemaan? Äkkiä nämä mun sormi vuotaa kuivin! Jakella tosiaan jokin pieni haaveri sormessa ja katsotaan vaikuttaako se tähän taistoon. Tämä on tuttu musiikki. Tämä on tuttu musiikki. Tämän olemme kuulleet viimeksi Omegassa ja sehän tietää sitä, että muuan kiirastolen kasvatti koura on astumassa verhoistaan. Kuka on kouran joukkueen toveri? Sehän on Romppaisen Raivo. Ja tämähän on oikeastaan aika looginen paritus. Nämä kaverukset nimittäin juuri Omegassa taistelivat Mikko Karhulan kanssa Omega-ottelussa. Eivät vaan taistellu, vaan voittivat sen ottelun. Heidät eliminoitiin, mutta ne on sen sääntöjen puitteissa eliminoitu. Ottelusta tuli voitto. Koura hoiti kaikki, hoiti kaksi ensimmäistä tämän Omega-ottelun eliminaatiota. Selätti siinä ottelussa Valtan sekä Mikitan. Raivo Romppainen näytti äärimmäistä raivoa siinä ottelussa myös. Ja aivan looginen nosto tähän haasteeseen. Kyllä, katsotaan riittääkö Raivon roihuaminen ja kouran mörköily voittoon ja onko meillä jälleen uudet FCF-joukkojen mestarit vai onnistuuko painiveikot säilyttämään tuoreet kultakimpaleensa vielä vyötäisillään tämänkin illan jälkeen. Tämä upea dynamiikka Raivolla ja kouralla. Koura ottaa kaiken ajan, Raivolla ei hirveästi kantti pestä tässä entrasessa. Tullaan kehää, Raivoa on niin paljon. Se on sitä pissaaja-etikkaa, koko mies täynnä. Kyllä, ja nyt kourakin sieltä vihdoin. Pelottavana. Pyytävä katse hänellä. Tää on kieltämättä tää painiveikko ja toksinen salikulttuuri. Painiveikot, siinä se käytiin läpi, niin se on syntistä puuhaa ja koura ei syntisestä tykkää. Ne joutuvat kiirastuleen ne syntisen, mutta en tiedä kuinka syntistä nyt se kuntosalilla käyminen varsinaisesti on. Sieltä tuomari Riku esittelee vielä vyöt, jotka ovat tässä pelissä ja FCF-joukkueen mestaruusottelu täällä pressassa alkamaisillaan. Painiveikkojen ensimmäinen puolustus. Yleensä lähtee kannustamaan painiveikkoja. Veikot vastaan peikot. Tämähän oli oikein oivaltava sivallus yleisön jäseneltä. Ja nyt Ken Kallio ja... Nyt lähdetään liikenteeseen. Tässä on FCF-joukkueen mestaruuksista kyse tässä ottelussa. Kyllä. Äärimmäisen tärkeä mestaruus koko pohjoismaisessa painiskenessä. Ehdottomasti. Kysytään. Se on kunnia pitää näitä mestaruuksia. Kyllä, kyllä. Ja Ken Kallio eittämättä haluaa kunnia puolustaa, mutta mikäli kouralta kysytään, niin kourakin haluaa kiirastella vietävää mukanaan. Ketsu Kallio on kunniallinen ottelija, välillä vähän liiankin. Siinä on sitä... Ai että!
kunniallinen ja vikkelä myöskin. Sieltä laittaa kouralle heti vastaan. Hakee vauhtia ja väistää kouran lyönnin. Ja se on vikkelä kaveri tuo kenttä. Oi oi, yhtä vikkelästi kyllä sinne mattoonkin päädytään. Älä juokse seinää päin, se ei ole fiksua toimintaa Kentsu Kallio. Kentsu Kallio, tosiaan taistelutahtoa, fighting spirittiä löytyy, se on kiistämätöntä, mutta kuinka pitkälle sillä pötkii? Kyllä, nyt pötkii. Fiksusti haettiin vaihto kyllä tähän. Kyllä, Kallio pötkii vaihtoon ja Jake astuu kehään. Ja sieltä myös koura vaihtaa Raivo Romppaisen sisään. Bulgaria puhetta yleisöltä. Jake heittää vaan vettä myllyyn tässä vaiheessa. Sinun suustasihan ei koskaan pitää Bulgaria vauhtia kuulla. Ja nyt Romppainen, Raivo Romppainen ja Jake luupää siellä hieman tönimistaistoa. Kaksi herraa kohta sisukasi tunnon saatauskierroksella silloin. Jake luupää otti voiton. Kyllä, kyllä. Oi mikä! Luu vitosta sieltä Raivo Romppainen pistää. Ilo kattoo näitä Romppaisen oikeita suoria. Jakella on myös aika tuliset, pippuriset, sinappiset iskut. Kyllä Jake siellä Turun kadoilla laittanut varmasti melkoista myllyä päälle. Turun kadoilla. Nuoruusvuosina on kiljupäissään. Sieltä Romppainen potkaisee vatsaa, ottaa päälukon. Se voi ei pysty ylistämään Romppaisen tekniikkaa, sitä räjähtävyyttä tarpeeksi. Siellä on niin paljon sitä taitoa. Jake yrittää sieltä päästä irti. Onnistuuko iskemään itsensä pois lukosta? Kyllä vaan. Lähettää Romppaisen köysiin, mutta Romppainen laittaa sieltä taas liinat kiinni ja olkapään töytillä laittaa luupään makuasentoon. Romppainen hakee vauhtia, mutta Jake menee alitse. Ja oi, luupää pressia hakee sieltä ja moukaroiminen alkaa. Päästä sen matosta pois! Rikko, me kattoon niitä, nuo aivan laittomia iskuja. No, tuomari käyttää harkintakykyään. Toki tässä mestaruusottelusta kyseessä ei tavallaan halua viskata mestareita sellaisesti. Äärimmäisen lästistelun loppu tälle ottelulle. Sitä ei kukaan halua. Ei, kyllä mestaruusottelussa toivotaan aina. Tää on just tätä toksista salikulttuuria, mitä painiveikot harrastaa. Oi mikä, kyyderpää isku, hyppy. Ja Jake heittää toisen mokoman ja painiveikot näyttää, että koittakaa nyt päättää, kuka tässä se laillinen ottelija. Painiveikot näyttää tuplaa haukkarit. Yksi ottelija kehää. Huomataan, että ne hauskääntöjä on tehty. Ehkä välillä vähän liikaakin. Romppainen hätääntyy, hakenee Kalliota kehään. Ui, hyppypotkua iskee Kalliota, joka yrittää tulla kehään sisälle, mutta Romppainen tilanteen tasalla ja eristää. Etevä kalamiestä on Romppainen, sieltä helposti kalastettiin Kentsu Kallion kehä ja Jake kanssa. Nyt toinen sieltä pois. Tää on juurikin näin. Tuomari Riku, Jake on käännetty ja koura ja Romppainen. Pakkii. Tää on just tätä. Anna vastustajalle mahdollisuuden käyttää hyödyksi. Ken Kalliolla on huonot meiningit siellä nyt käynnissä. Koura vaihdettu sisään. Pahan näköistä myrsäämistä näillä. Mestaruushaastajien peli alkaa juuri tästä nyt. Kentsu Kallio joutuu sinne syvään päähän. Vielä se vesi siellä syvässä päässä saa haitaa täynnää. Kyllä, ja oi, koura astuu koko painollaan sieltä Ken Kallion päältä. Kallio pitelee vatsansa. Kentsu Kallion kylkiluut ottaa osumaan. Tästä voisi melkein jo selätyksenkin laskea. Ui, suoraan päältä. Leuka varmasti murtuu tuosta pikkuhiljaa, mikä nyt tuollaisia askeluksia useamman ottaa vastaan. Ilo nähdä, mies tietää, miten sitä omaa kehon painoa, sitä elopainoa käytetään hyödyksi. Kallio yrittää. Millainen mieskoura on, hirviö, mörkö. Monsteri. Kallio yritti paeta sinne köysiin. Nyt Kallio huojuu siellä ja ui, koura tulee koko painollaan suoraan Ken Kallion päälle. Kehä kannattaa käyttää asia. Yksi, kaksi, mutta vielä on Louisianan sukutilalta ponnistavan Ken Kallion. Sanoi, Kentsu Kallio näyttää aina sitä taistelutahtoista fighting spirittiä. Mutta ei sillä pakkopeli aikana mihinkään pötkitä.
Romppani jälleen vaihdettu kehävuoroa. Pitäisi kyllä Talli on päästä kummallisesti vaihtamaan Jake Luukaan sisälle. Muuten voi olla uudet mestarit äkkiä FCF:ssä joukkueen divarissa, mutta nyt oikein Kallio kääntää sieltä selätyksen pikkupaketti. Mutta vielä pääsee Romppainen ylös. Ja Romppainen nappaa Kalliota ja suurella supleksilla sieltä. Romppainen ei hae selätystä vaan moukaroi. On kyllä Kallio höykytetty. Mä otin aikamasta pokkaa Jakelta ruveta siittelemään suljetulla nyrkillä lyönnisestä tässä vaiheessa. Koko Jake lupa manuaali perustuu näin suljetulla nyrkeen. Selätys, kaksi. Vielä onkin Kalliossa puhtia. Ihme ja kumma. En Kallio tosiaan omien kiireiden vuoksi saapui tapahtuma paikalle vasta tuntia ennen tapahtuman alkua. Hän ei ole aivan täysin voinut valmistautua tähän, mutta iso maailman tähti kun on tätä nykyään ilmeisesti Kentsu Kallio. Ja se tätä puolta täällä yleisössä näytä. Melkoinen diiva. Koura. Oi. Töyttää suoraan päin Ken Kallio ja Ken Kallio aivan siellä löysänä, reporankana. Missä se fighting spiritti nyt on? Nimenomaan, missä se fighting spiritti nyt on? Se on se iso niitti tässä keskellä, täältä vaaditaan. Sen jälkeen mä luulen, että Ken Kallio ja myös tämä kyseisen mestaruuskauden päivittää. Nyt Romppainen ja Koura yhdessä lähettävät Ken Kallio köysiin ja tuin sieltä lanaavat Kallion maahan. Ja Romppainen hakee selätystä joko on tämä tässä, onko meillä uusi mestari? Ei vielä ole uutta joukkueen mestaria. Kallio yrittää laittaa sieltä hanakasti vastaan, mutta toistuvasti Romppainen ja Koura häntä laittavat aisoihin. Jatko siellä jo aivan paukkosena siellä reunuksella. Tappanut ihan rauhassa. Yleisö on ainakin painiveikkoja puolella. Kyllä. En tiedä mistä syystä. Ken Kallio sieltä. Ai, sieltä pamahtaa blockbusterin kusin jysäys suoraan keskiköydeltä ja nyt olisi mahdollisuus mennä vaihtoon, mikäli Ken Kallio vaan viimeisillä voimarippeillä pystyy ryömiä vaihtamaan Jake Luupään kusin jysäyksen jäljiltä. Kentsu Kallio suosikki painijoita, Marcus Bagwell. Ja sieltä tulee Marcus Bagwellin vanha kunnon blockbusteri. Ja nyt Romppainen on sangen lähellä Kouraa. Romppainen vaihtaa Kouraa ja sieltä Jake Luupaakin vaihdetaan sisälle. Nyt on tuoreet kaverit kehässä ja Jake Luupaa laittaa myllyttäen. Oi, hyppy potkulla Kouraa rintaan. Koura huojuu nurkkaan ja uppercuttia Romppaiselle. Luupaa lähettää Romppaisen päin Kouraa. Jake sieltä venkoilee itsensä ja menee ylimmälle köydelle. Jake lähtee hakemaan nyt. Mitä se Luupaa sieltä hakee? Ja se herran suoraan mikä päälle. Mikä senttoni yläköydeltä! Mestaruuden haastajat on tontissa. Jumalauta! Perseet tolalle! Nyt tulee perseet tolalle, mikäli Luupäältä kysytään, mutta Koura pistää kuitenkin liinat kiinni. Ja sidewalk! Suoraan selälle. Ja onko tämä tässä? Onko uudet mestarit? Viime hetkessä! Oppa nyt Riku rehellinen! Eikö tuo ollut kolme? Kyllä se oli kaksi. 2.9. Rauhoitus nyt Sebu. Mennään kohta video äärelle tästä. Oli miten oli, ottelu jatkuu, Romppainen tuodaan sisään. Nyt on mestaruus. Mestaruudet on vaarassa. Kyllä. Romppainen lähtee hakemaan sivuoiretta. Mutta Jake laittaa vastaan ja tuleeko nyt se perseet olalle. Ei, Romppainen laittaa vastaan. Sivuoire! Sivuoire tulee sieltä. Tää on semmonen sivallus tää sivuoire. Yksi, kaksi. Ja viime hetkessä taas Jake Luupää 2.9. Paini Veikot pysyy vielä mestaruusottelussa mukana. Vielä ei lähde mestaruudet uusille omistajille. Lähellä ollaan kyllä käyty. Ollaan käyty äärimmäisen lähellä. Ehkä jopa käyty sen rajan toisella puolella, mutta Riku eri mieltä. Mestaruudet edelleen Paini Veikoilla. Raivo Romppainen. Nyt on se niitin aika. Nyt tai ei koskaan Raivo Romppainen. Näytä kaikille missä on tehty. Raivosta. Ja tähän jälkeen mä tuun.
Ruppani sieltä soittaa suutaan. Tarraa jaken sieltä. Vahdusta haetaan. Oi, sieltä Jake luupää iskee sivuoireella omaa lääkettään romppaiselle, mutta nyt kouraa taas kehässä ja tuleeko sieltä kuristusjuntta? No ei tulekaan, kun Jake luupää pääsee venkoilemaan irti. Nyt Jake iskee sen sieltä tolalle keskellä kehää, kouran silmät kääntyy valkuaisiksi. Ja nyt Keen Kallio kehään. Romppani tulee päin, Kallio väistää. Ja oi, sieltä! Iskevät joukkoja liikkeellä. Yksi, kaksi ja kolme. Painiveikot säilyttävät avoimen haasteen jäljiltä joukkojen mestaruutensa. Painiveikot säilyttää mestaruudet tässä vaiheessa. Sebu ei välttämättä ollut ihan niin vakuuttunut. Kaikki muistaa, että Sebullahan on Jake Luupään numero. Sebulla on Jaken työpuhelin. Sebulla on Jaken faksi. Sebulla on Jaken mummolan numero. Kentsu Kalli ei ole ikinä ollut Sebun tasolla. Kun lähdetään näissä joukkojen mestaruuksista haastamaan, niin mistä tietää? Ehkä se on Tamminen ja Vauhkonen seuraava haastaja. Tammisella ja Vauhkosella on voitto näistä miehistä. Sen lisäksi meillä on tänään uusi joukkue nimeltä Jäälatte, joka tulee väliajan jälkeen painimaan tänne. Jäälatte. No, sitä jäämme innolla odottamaan. Tosiaan meininki täällä pressassa jatkuu jatkumistaan ja vielä tuota mestaruusottelua toisenkin sortista luvassa pääottelussa tosiaan FCF-mestaruuspelissä ja Jamaica puolustaa Tammisen Tonia vastaan. Isot kaksi ottelua vielä puolella ja toisella puolella, mutta jos saan tässä Kentsu Kalliota lainata, niin kiitos Miko, että sain kokea tämän just sun kanssa. Kiitos Sebu, lähtee valmistautumaan otteluun. Kiitos, kiitos. Septimus. Mä oon kohdannut ihan liian monta sun kaltaista huijaria, lurjusta. Ja mä en jaksa enää. Mä en suostu enää kestämään. Sinä tulet kokemaan mun kostoni. Mä en yleensä tykkää olla pitkävihainen, mutta se meni nyt aika liian pitkälle. Ensi kerralla kun me kohdataan, nähdään kunnolla, kumpi meistä on parempi ottelija. Kumpi meistä ansaitsee olla siinä kehässä? Me näemme vielä. Tervetuloa takaisin! Toivottavasti on kirkeämpi ja kevyempiin rahastetuin ihmiserittäistä. Unohtaa toi. Äsken... What? Niinpä! Äsken opitte myös ensikertalaiset, miten joukkueottelu toimii täällä kehässä, eli vaihdossa. Vaihdossa on jengiä ja sieltä sitten tulee uutta tuoretta henkilöä tilalle. Ja nyt jatketaan samalla linjalla, nimittäin joukkueottelu käydään ensimmäiseen ratkaisusuoritukseen. Ensimmäisenä kehään saapuu Helsingin Punavuoresta. 175 cm, 25 kilogrammaa. Suomalaisen showpainin kuumin bränni ja vuoden 2021 sisukkain ottelija Sebastian Vauhkonen! Meininki jatkuu täällä pressassa. Nyt olemme tehneet läpsystä vaihdon. Kaveri, joka äsken minun kanssa täällä selosti, Sebastian Vauhkonen astelee parhaillaan kehään ja Vauhkosen saappaat täyttämään saapui näin ikään aiemmin tänään paininut Lössin bossi eli Alfa. Tervetuloa selostukseen Alfa, millä mietteillä tähän illan päätökseen. Kiitos, kiitos. Olen oikein mukava päästä selostamaan sinun kanssasi. Ja pakko sanoa, että heti ensimmäisenä joudun katsomaan Vauhkosen kehäotteita ja voin sanoa, että olen pari kertaa hänen kanssaan ollut tuolla kehässä ja voin sanoa, että mistään niistä kerroista en ole pitänyt ja toivon hänelle kaikkea pahalla sottamassa. No niin, se jää nähtäväksi, että mikä on Vauhkosen kohtalo. Vauhkonen on tosiaan nyt hänen tavanomainen joukkuetoverinsa vakkaripartneri Tammisen Toni on tämän illan pääottelussa, niin Vauhkonen on perustanut aivan uuden joukkueen ja tällä huhupuhuiden mukaan tällä joukkueella on ihan mielenkiintoinen nimikin jo olemassa. Se paskaa kuluttaja! Hänen joukkuetoverinsa tulee Lahdesta jäätävästä 20 cm hyytävät 115 kilogrammaa!
Tosiaan Vauhkosen joukkueen toveriksi saapuu hyytävä kaveri Polar Pekko. Ja kuulin tuolla tuota backerillä tällaista villiä huhua, että tämä kaksikko ehkä nimittäisi itseään nimellä Jäälatte, mutta en tiedä sitten, että onko tämä nyt ihan tuota... Ei, virallisesti. Siinä on pakko olla totta, ja kuulostaa just semmoista asiaa, minkä Vauhkonen keksi. Pakko sanoa, että vaikka Vauhkosesta en pidä, niin Polar Pekko on erittäin kova ottelija. Ja sen, mitä en ole vielä päässyt hänen kanssaan ottelemaan itse kehässä, mutta olen nähnyt, kaikki mitä hän tekee on aina erittäin kovalaatuista. Ja väkivalta on kovana. Kyllä, väkivalta on avainsana tässä Polar Pekon nykymeiningissä. Ja Pekko ja Sepuhan tuolla FCF-treeniksellä tässä kuluneella viikolla hioivat heidän taisteluprinsiippejään. Niin Pekolla oli lyhyt ja yksinkertainen sanoma. Hän lainasi vähän näitä Sebastian Vauhkosen some-metodeja ja sanoi, että kirjoitti itse asiassa tussitaululle, että hashtag tapa. Niin se on heidän taistelutaktiikkansa tänään, että vastustajat saavat tuntea kyllä sitten jäälaten maun. Voi ei, mä arvasin, että se on totta, se oli pakko olla totta. Mikä siinä maksaa? Turpa kiinni! Anteeksi. Pitääkö me tulla sille puolelle? Minun pitää korjaamaan Polar Pekon paino, joka on 120 kilogrammaa. Sirkkaa urosta ja lihasta ja kaikkea. Ja heidän vastustajansa Viktor Tyrkki ja Saigonin Salama, The Sun! No niin. Tosiaan Vauhkosta ja Pekkoa vastaan astelee The Sun ja Viktor Tyrkki, jotka ovat äärimmäisen tuttuja kavereita toisilleen. Hehän mustassa aukossa aikanaan molemmat vaikuttivat, mutta sittemmin erkaantuneet siitä yksilö teilleen, mutta jonkin verran otelleet samoissa otteluissa vuosien varrella. Ja jonkin verran samalla puolella myös ihan tämmöisissä perinteisissä 2v2 joukkueotteluissakin, mutta saa nähdä, että kuinka heillä tänään käy. Aiemmin ovat olleet voitokkaita, kun ovat kahdestaan joukkueena tiimanneet keskenään, mutta katsotaan, miten käy tänään täällä pressassa. Sen voin sanoa, että San ja Tykki, molemmat kovia ottelijoita. Tykin kanssa ollut jopa joukkueessa jonkun kerrankin. Ja erittäin hyvä joukkuepartneri. Sanilla ei ole mitään hätää tänään sen suhteen. Ja San kans entinen Pohjoismaiden mestari. Kyllä. Aivan taattua laatua myös sielläkin painiotteissa. Sanhan on itse asiassa historian pisimpään hallinnut Pohjoismaiden mestari. Olikohan yli 460 päivää vai muistanko nyt aivan väärin, mutta sadoista päivistä siinä puhuttiin. Se on ihan merkittävä, saatavuus oikeasti. Kyllä. Tässä huomioarvoista tässä ottelussa myös se, että Sebastian Vauhkonen on uransa aikana paininut Viktor Tykkiä vastaan enemmän kuin ketään muuta useissa joukkueotteluissa. Ja joukkuemestaruusturnauksen avauskierroksellakin painivat keskenään ja totta kai myös hiljattain oli tämä Lahdessa pöytäottelu. Mutta silti on Sebun sanojen mukaan vielä on heillä kanaa kynittävänä ja San on puolestaan Sebulle Sangen uusi tuttavuus, mutta Sebu ei omien sanojensa mukaan luota eiralaisiin ja Sanhan ylpeästi eiralaista viittaa kantaa selässä. On ja paljon parempi kuin sä! Emme mitata tätä toimintaa! Turpa kiinni nyt! Tuomari Riku tarkistelee, että kellään ei ole mitään ylimääräisiä objekteja siellä lahkeessa. No, mä en usko, että San tai Tykki kumpikaan yrittää muuten ottaa mitään. Mutta tämä vaan varmistaa toi Vauhkonen itsessään. Kyllä. Sanilla on vähän myös uudet permeet päällä. Erittäin tyylikkäät. Kyllä. Vauhkonen ja San aloittavat tämän ottelun. Ja Vauhkonen näyttää, että hän on hervottomassa kunnossa. Hervottomassa painikunnossa. Ja San näyttää, että hän on hervottomassa kunnossa myös. Aivan mahtavan näköinen. Kyllä. Oikein riikinkumaisesti voi sanoa. Kyllä. Röystäilee menemään. Nyt Sebu sanoo tämän, minkä minulle aiemminkin tänään vihjasi, että hän ei luota eiralaisiin, niin Polar Pekko saa saapua kehään. Ei
Tämä on just tämä Vauksen tyyli, voin sanoa, että hän ei halua otella oikeasti. Hän haluaisi vaan olla suosittu, hän haluaisi vaan olla mestari. Hän haluaisi olla voittava, mutta hän ei jaksa yrittää voittaa. Niin no, edelleenkin huomioon arvostaa se, että se voi olla hävinnyt yhtäkään ratkaisusuorituksesta. Häntä ei ole yksilöottelussa selätetty ja häntä ei ole laitettu luovuttamaan. Niin tuota noin, mutta nyt San sieltä tönäisee Pekon köysiin. Pekko vastaa massiivisella olkapäätöötillä San. Menee maahan ja Pekko sieltä melkoisia otteita, pahini otteita. Se on just tää, että Saa pääsee selättämään kaksi uutta. Ja hittu potku. Ja toinen kokoma tulee. Vieläkö kerta kiellon päälle? Ei sentään. San ja Pekko on kuitenkin kokeneita konkreita ja otelleet toisiaan vastaan useampaan otteeseen. Ja he kirjoivat olleet ennen joukkueessa. Kyllä. Ja nyt, mitäs tätä nyt viritellään? Oi. Sieltä vaan vanhanaikainen. Siellä sai Pekko vähän nenäänsä. Ja nyt tykki hakee vauhtia ja suoraan päin Pekkoa. Herrasmiehen elkein. Se on yksi asia, kun voisin itsekin opettaa tykiltä. On tuo oman painon käyttäminen tehokkaasti. Kyllä. Ja Paukkonen yrittää sieltä kovasti moukaroida, mutta tykki ei hievahdakaan tästä. Ja nyt tykki lähettää vahkosti sinne nurkkaan. Ja siinä on yksi asia, jolla kaikki voisi oppia säpasteen vauhtia. Komealla backdropilla ylitse. Että tekee vain tehokkaita liikkeitä eikä tuollaisia heikkoja lyöntejä. Ja nyt tykki hakee vauhtia, mutta Pekko nykii sieltä Vauhkosen turvaan kehän ulkopuolelle. Ja nyt San ja Victor Tykki ottavat yleisöä puolelleen. Näin se pitää tehdä, koska yleisö on kolmas mies, ja tässä on ottamassa viides mies, joka antaa ylimääräistä energiaa kaikille ottelijoille. Kyllä, energian lähde. Ei tarvitse energiajuomia nauttia, yleisö antaa energiaa. Nyt Polar Pekko tulee sieltä melkoilla shotgun dropkickille suoraan päin, ja Vauhkonen menee haaskalintuna sinne möykyttämään. Taas vaan tehdään, että he ei jaksa yrittää oikeasti otella, vaan tehdään vaan kaikkeenlaista sekalaista. Tehdään lujetaan suoraan, ollaan lujuksia. Lurjus on kyllä hyvä sana tuolta Sebua kuvaamaan. Nyt kuitenkin Sebulla on hetkellisesti yläkynsi tästä tilanteesta. Heittää tyki sinne hänen joukkoonsa jäälaten nurkkaukseen. Pekko tulee sieltä. Minä omin kyllä tämän jäälaten nyt käyttöön, koska tuolla kehän puolella huudeltiin. Joo, he voivat olla jäälatte. Se koska ei Vauhkosessa mihinkään muuhun ole kuin tyylikkäisiin kahveihin. Nyt Vauhkonen sieltä pitää tyhkiin käsistä kiinni ja Pekko menee. Pekko menee soittamaan suuta Sanille ja oi, mikä potku, hyppy, loikka, juttu, suoraan tykin niskaan. Kyllä sieltä tultiin polli suoraan niskaan sillä lailla, että oikein lätsähti. Kuului Hollolan pirunpesää asti tuo. Kyllä nyt vähän kotona ihmetellään, mikäs tuo oli. Tykin kotona siis. Kyllä. Ja tykki maistaa nurkkasuojusta. Nyt Sebu asemoi tykkiä siihen. Mitä hän nyt siinä tekee? Sebu kuiskutteli mun korvaan tuossa aikaisemmin, että hänellä voi olla uusi liike. Ja olisiko tämä nyt se, tämä näyttää aivan uudelta. Onko tämä Black Door Splash? No sehän on se Black Door Splash nimetty kuppilan mukaan, mutta se ei ole kuitenkaan tarpeeksi vielä pistämään tykkien nippuun. Voin sanoa, että mä oon Black Doorissa käynyt, se on erittäin mukava kuppila, erittäin mukava ultramukava, mutta voin sanoa, että he eivät varmasti halua olla missään tekemässä Sebastian Paukkosen kanssa. Ei ole virallinen brändiyhteistyö tämä. Ei missään nimessä. Mutta komea liike oli Black Door Splash. Mutta nyt kuitenkin pakko myöntää. Kyllä, tykki ahdettu nurkkaan ja Vauhkonen menee Sanin perään. Pekko keskittyy tykkiin. Jäälaten yhteistyö pelaa kyllä ja mikä hyppypotku suoraan päin. Läsiä ja juoksu senttoni sieltä. Herra jestas, mikä loikka. Onpa näillä kyllä dynaamista toimintaa, vaikka ensimmäistä kertaa ovat joukkueet. Kyllä, mutta se oli se hashtag tapa oli nyt se juttu, mutta vielä ei ole tykkiä taputeltu. No niin kuin sanoin, tykki on kova ottelija, hänen joukkueellaan itsekin ollut, niin hän ei ihan vielä näin kevyellä lähe, että tarvii jotain oikeasti suurenmoista, että hänet saa pysyttyä maahan. Kyllä, yleisö kannustaa tykkiä ja Vauhkonen samaan aikaan vaihtaa itsensä sisälle. Lähtevät virittelemään joukkueen liikettä sieltä. Apua! Yhdessä heittävät tykin suoraan niskoilleen keskelle kehää ja Sebu hakee selätystä. Kaksi uutta, tykki pääsee vielä sieltä ylös. Come on tykki! Se et antaa Vauhkosen voittaa.
Vauhkonen lähtee moukaroimaan. Jälleen erittäin epätehokkaan näköisesti. Taisi osua enemmän sinne olkapäähän kuin naamaan nuo, mutta ehkä hän yrittää teloa tykin käden, ettei tykki saa tehtyä tykin kuulla liikettään. Tai joku, anteeksi, tarkoitan niskalaukausta, kyllä. Kyllä, no siis tässä on taas tää, että Sebastian Vauhkonen on valitettavasti sisukas ottelija, vahva ottelija. Sisukas ja voittaja myös viimeisimmän turnauksen voittaja. Näin on, vaikka senkin hän vei vääryydellä. Niin silti en vaan voi millään sanoa, että hän on parempi kuin tykki tai parempi kuin Sain. Nyt Pekko yrittää nostaa tykkiä, mutta Viktor Tykki laittaa vastaan. Kyllä tuolla Viktor Tykki laittaa hieman enemmän elopainoa. Ja voimaa on molemmilla hätällä ja oi sieltä komealla supleksella koko kehä pomppaa. Kyllä tuolla Pekolla on juuri ne hashtag tappajan vaistot ja voimat. Kyllä, nyt sieltä Pekko vähän, vähän tuota mokkeeraa tuota tykkiä, tykki siellä nurkassa. Ja oi, Pekki juoksee suoraan sieltä olkapäin päin. Tönäisee Sanin pois ja Pekko irvailee tässä näin. Kyllä. Hän irvailee, hän koittaa tehdä tykin liikkeitä. Kyllä, kyllä, kiertää veistä haavassa ja laittaa suolaa haavaan. Mutta nyt kuitenkin tykki sieltä tulee ja oi, mitkä diskuslarjat suoraan keskelle kehää. Tähän loppu Pekon leikit. Sieltä tuli diskuslarjat and you know what that means. Kyllä. Tarkoittaa sitä, että tykillä on mahdollisuus päästä vaihtamaan San sisään, mutta Vauhkonen menee väliin, vetää sen Sanin pois kehän reunukselta ja tykki ei pääse suorittamaan vaihtoa, mutta oi, San juoksutetaan päin tolppaa. Tämä on just sen tarvitsen epärehellistä peliä, ei voida ottaa sinun rehellisesti vaan vastaajaa, vaan hypätään niskoille, hypätään selän taakse, tehdään kaikkia ilkeitä, huijaataan, huijusmaista. Suora sanon muurakku. Näin voi kutsua. Ja nyt tuolla tykillä tuli Pekko tähtäimessä. Kyllä, tuleeko nyt se tykin kuula? Ei, Pekko nousee ja hyppää kalfkikillä. Kaksi uutta tykki pysyy vielä ottelussa mukana. Tykki on ottanut paljon höykytystä nyt vastaan. Tykki, vaikka ei ole koskaan sukasi turnausta voittanut, niin hän on todistanut kyllä itse omat sinukkuunsa ihan täysin. Kyllä, kyllä. Jos on mies, joka ei koskaan luovuta, niin se on Viktor Tykki. Ja nyt taas jäälatte virittelee yhteistä liikettä ja oi, Sebastian Vauhkonen kamppaa sieltä STO:lla suoraan keskelle kehää ja oh, se ei ole kuitenkaan tarpeeksi vielä laittamaan tykkiä nippuun. Rupeaa melkein pelottamaan. Tykki on pakko päästä vaihtelessa kohtaa. Kyllä. San nouse nyt sinne kulmaan. San on onnistunut ryömimään sinne suhteellisen lähelle kulmaa, mutta ei vielä päässyt kehän reunukselle. Niin. Tykki tarvitsee yleisön voimia. Vauhkonen hyppää sinne keskimmäiselle pöydälle ja tää sieltä virittelee. Tykki on pystyssä. Nyt Vauhkonen loikkaa sieltä ja oi, suoraan Black Hole Slamiin, herra jestas! Tykki oli valmis tähän ja Tykki sai aikaiseksi oman liikkeensä. Kyllä. Kesken ilmalennon nappaa Vauhkonen ja iskee komea Black Hole Slamin. Nyt on San valmiina, nyt on Pekko valmiina. Kummatkin valmiin hyppämään kehään hetkellä mitä tahansa. Kyllä. Tykki hitaasti ryömii kohti, Vauhkonen saa vaihdettua ja nyt saa Sankin vaihdettua itsensä sisään. San menee päin Pekkoa. Hyppypotkulla Vauhkonen kumoon. Ja San täällä kunnolla kontrolloi tilannetta. Kyllä ajaa Pekon nurkkaan, monottaa Vauhkosen vastakkaisen nurkkaan ja nyt sieltä pyörii hakee niska murskaaja ja oi! Välissä vielä Vauhkoselle annettiin sieltä pikku riitti vatsaan. Ja nyt Vauhkonen tulee saan väistää ja oi, spinebusterilla suoraan päin Pekkoa. Ja ongelma tässä 1-2, mutta Polar Pekko vielä pääsee itsensä punnertamaan. Siinä kyllä taas Sanne todisti, miksi hän on ollut pisimpään hallitseva pohjoismainen mestari. Kyllä, kyllä. Nyt sieltä mennään puolia toisiin ja oi, ei aivan käynyt samalla lailla kuin Omegassa. Siellä tuli yhteen törmäys, mutta nyt tuli toisella naamaan. Kyllä, kyllä. Mutta Vauhkonen estää selityksen. Vauhkonen murjoo Sanin niskaa enemmän tai vähemmän tehokkaasti. Ja nyt Tykki näyttää, että hän ei katso olla kehäsenä ollenkaan. Kyllä. Se ei ole enää hänen paikkansa. Hän on poissa. Ja tää tulee. Ja oi, mikä heitto. Samoan slam. Kyllä. Samoan drop, anteeksi. Jokin sellainen.
Komia heitto joka tapauksessa. Sannon pystyssä ja Pekka väijyy niskan takana. Nostaa olkapäälle, hakee kenties taisteluarpea, mutta San pääsee sieltä pois. Antaa kulmassa iskun. Kyllä. Ja, oi, käy vaihtamassa tyki siellä samalla sisään. Ja, oi, oi, San keihästää vauhtia. Kehän reudukselta ja tykki samaan aikaan. Ja nyt saa Pekkosen, mitä hän ilmaili. Tätä hän yritti tehdä aikaisemmin. Viimeiseen osuuteen ei onnistunut, että tykin kuula pamahtaa sieltä. Tuo on kyllä tappava kombinaatio. Kyllä. Siinäkin on kyllä tykillä hashtag tappajan. Nyt tykki ottaa kyyden suojuksen pois ja ei mikään hemmetinmoinen kyyderpää isku. Pekolta vintti pimeäksi ja selätykseen mennään 1-2. Onko se tässä? Se on tässä. Siinä voin sanoa, että siinä oli sitä hashtag tapan meininkiä. Kyllä, kyllä. Tykki ei yhtään säästänyt tuossa loppuiskussa. Uhuh. Melkoinen kyyderpää isku oli kyllä tuo loppu, kuului sinne Hollolan pirunpesään asti. Voi tuon ihan pelkästään äänen perusteella Hollolan pirunpesässä olla erittäin tyytyväisiä kotipoikaa. Kyllä, kyllä. Hollola ja Eira Connection. Se olkoon tämän joukkueen epävirallinen nimi. Siinä on pitkä bussimatka, mutta ehkä joku se jaksaa tehdä. Kyllä, kyllä. Oikein hienosti taisteltu. Sanni ja Viktor Tykki, hehän itse asiassa uhosivat, että kaksi aiempaa kertaa, kun ovat kahdestaan joukkueottelussa olleet samalla puolella, niin ovat voittaneet kaksi kertaa aiemmin, ja nyt kolmas kertakin meni heidän edukseen, kolmas kerta toden sanoen. Kyllä tässä olisi ihan aineessa tosi erittäin kovaksi joukkueeksi. Kyllä, mutta kyllä. Uskon silti, että nämä kaksikkoja vielä hakee, jotka ottaa yksilökunniaa. Juu, kyllä, kyllä. Se jää nähtäväksi, että mitä näille kavereille seuraavaksi, mutta vielä on kuulkaas illan pääottelu tiedossa ja sehän käydään mistä muustakaan kuin FCFn mestaruudesta. Se on se pääpalkinto, joka kaikki tässä lapkassa havittelee. Kyllä, kyllä, kruunun jalokivi. Jake, kuinka hienoa! Me voitettiin maailman historian ensimmäinen! Tuu kokeilee, haaste, ja me voitettiin, ja ei kuka tahansa, vaan Raivo Rompainen, joka on tosi kova painija, ja Smitsaltin basisti, ja Koura. Ja Koura, joka on 5 metriä korkea painija, me voitettiin se silti. Ui saatana, ette liioitellut muuten yhtään. Ja voitettiin, sanoisin kyllä melkeinpä ylivoimaisesti. Ja me ollaan edelleen FCF-joukkueen mestarit. Näin on, joten ihan koska tahansa. Tuu kokeilee! Kuka tahansa FCF-joukkueista, painijoista, ketkä tahansa, tuu kokeilee! Painiveikot! Odota vittu! Siinä kyllä lätty latisi niin, että polvissa tutisi ja korvissa soi halleluja! Vieläkö jaksaa? Yeah! Okay. Energia on piisaa! Missä näin tuomari? Mä piti kysyä siitä, että jaksaako sä vielä, koska mä tein yksi täällä koko illan, mutta jaksaako vielä Riku? Joo. Riku on kyllä voisi sanoa, että tuomarien teräsmies. Kyllä oikea työjuhta. Eli näin vielä olisi aika illan ja työtelijän painija Tommi Settonen! Se on pääottelun aika FCF-mestaruus pelissä ja haastaja Tammisen Toni ai huudon saattelemana astelee uudemman kerran estradille. Hän kävi jo aiemmin illalla hieman soittamassa suuta ja esittämässä Jamaicalle uusia catchphraseja, mutta en tiedä miten laadukkaita ne välttämättä olivat. En usko, että S niitä välttämättä ottaa käyttöönsä. S on tästä on ehkä edelleenkin paljon toimivampi kuin mikään näistä Tammisen aiemmista ehdotuksista. Mitäs mietit, Alfa, sinulla Tammisen Tonista? No, Tammisen Toni on taas näitä lurjuksia, voisi sanoa, että en kauheasti piittaa, mutta ei voi kieltää. En voi luvata tähän työtelijään ja lahjakkaan, mutta työtelijäs ja lahjakas. Kyllä, kyllä. Hän ei ole tässä ottelussa ilman ihan turhaan. Ei ole. Ja hänen itsevarmuudensa ei tule ihan tyhjästä. Kyllä. Sitten.
Kyllä sullakin on kovat luulot, hei. Seuraavaksi mestari. Jäänen vastustajansa. 172 senttimetriä, 87 kilogrammaa. Suomalaisen showpainin S ja hallitseva FCF-mestari Shemika! Sieltä Jonathan Katveen energisen rääkymisen siivittelemänä S, Shemika, hallitseva FCF-mestari. Valmiina koitokseen Tammisen Tonia vastaan. Ja tosiaan, kuten Alfa sanoi, niin Tammisen Toni ei ole ihan turhasta kuitenkaan tässä matsissa, että Tamminen otteli Omegassa kolminottelussa FCF-mestaruudesta ja silloin Shemika onnistui mestaruuden säilyttämään tässä kolminottelussa. Siinä oli mukana myös Viktor Tykki ja Viktor Tykki oli silloin tämä henkilö, jonka Shemika selätti. Ja Tammisen Toni ei ollut mukana ratkaisusuorituksessa, niin hän sitten sillä verukkeella halusi itselleen vielä rehdin 1-1 mahdollisuuden FCF-mestaruudesta ja se on tänään hänelle siunattu, mutta katsotaan, että lähteekö vyö tänään Raumalle vai pysyykö se S:n vyötäisillä. Ja toki tuossa mainittiin, että ei toi Rauman poik ole ihan missään turhaa syytä ottelussa ja voin sanoa, että Shemika ei mistään nimessä ole turhaan mestari. Hän on tässä kohtaa Suomi-painin tähti. Hän on kirkas ja loistava ja valitettavasti hän on semmoinen, johon kaikki tähtää tällä hetkellä. Kaikki haluat olla hänen paikallaan, hänen yhtä taitavana ja haluat olla mestari. Kyllä, kyllä. Shemika on urhollisesti puolustanut mestaruuttaan viime talvisodasta saakka. Monet haastajat ovat laitettu lanaan. Ja Shemika kuitenkin myönsi tämän viimeisimmän puolustuksen jälkeen, Omegan jälkeen, että ei ole koskaan ollut noin lähellä. Ja saa nähdä, että Tammisen Toni kuitenkin myös äärimmäisen lahjakas painija ja nyt kun hänellä on 1-1 mahdollisuus Shemikaan, niin onko puntit kenties tasan? He ovat kuitenkin samasta koulutuserästä lähtöisin ja nyt todistaakseen, että kumpi on nyt se koulutuserän kirkkaan tähtinen. Tässä ottelussa on siihen mahdollisuus taas. Kyllä vain, ja tässä nähdään myös, että Shemika on ehkä vähän epäileväinen. Shemika ei ole ihan täydellä itsevarmuutta. Hän ei tule niin kuin turhan itsevarmuutta myöskään, mutta hän tietää, että tässä on oikeasti kaikki kyseessä. Tästä on kyse. Riku näyttää mestaruusvyötä. FCF:n isoin kultakimpale se, FCF:n mestaruus. Se on se mestaruus, joka todistaa, että on Suomen paras showpainija. Kyllä, tällä hetkellä se on S. Shemika. Jotain yleisö hanakasti kannustaa täällä pressassa tänään. Ja kello kilahtaa ja pääottelu käynnistyy. FCF-mestaruudesta Shemika vastaan Tammisen Toni. Yleisö on valmiina ja haluaa nähdä näiden kahden kohtaan. Kyllä, tässä on melko tasaiset lähtökohdat tähän otteluun, sillä molemmilla painijoilla on toisistaan selätysvoitto viimeisen vuoden ajalta. Se on laittaa puntit tasa ja nyt teitä lähdetään lukittautumaan, kumpi saa tästä hyvä kynnyn. Se on Shemika, ottaa sieltä päälukon. Tässä nähdään erittäin teknistä painia tässä kohtaa. Ei lähdetä ehkä minun tyyllä, missä voima ratkaisee, vaan... Joo, sieltä olkapäätä jo kyllä. Tekniikalla haetaan vauhtia köysistä. Kyllä, mutta Shemikakin on kyllä äärimmäisen voimakas kaveri, vaikka hieman pienikokoisempi on. Pieni ja pippurinen hän. Joo, hänellä on enemmän pippuria noissa lihaksissa, mutta kellään mulla varmaan kokoonsa nähden. Tammisen Toni laittaa sieltä vatsaan monoa, ottaa takavyön. Sieltä hakee heti Rauman lukkoa, mutta Shemika pyörähtää läpi. Kyllä, Shemika on valmiina ja osaa ruuta ulos sitä liikkeestä. Kyllä, kyllä. On ehkä vähän liian aikas tässä kohtaa, Shemika ei ole vielä ihan sekaisin, sanotaan näin, että ei ole tullut vahinkoa. Kyllä, ehdottomasti liian aikaista tässä vaiheessa. Kuitenkin samoissa otteluissa ovat otelleet menneisyydessä, niin Shemika tietää, että Rauman lukko on Tammisen lopetusliike ja se voi sieltä milloin vaan pamahtaa. Ja samasta koulutuserästä tosiaan ovat, niin siellähän he ovat aikanaan treenailleetkin näitä painin perusteita yhdessä. Ja oi, Tamminen hakee sieltä lyöntiä, Shemika väistää. Tamminen yrittää potkaista, Shemika tarraa jalasta. Ja oi, Dragon Screw, herranjestas, polvi nyrjähtää sieltä. Tossa ei kun polvi ei tykkää, tommosia ei voi liian montaa. Tamminen kuitenkin laittaa vastaan sieltä. Nyt on kyllä epätavallista, että mestari tulee kulmaan hakemaan. Ei ole yhtään taukoa.
Seneca haluaa laittaa Tammisen nopeasti nippuun. Hässäköidä pakettiin. Haluaa näyttää kaikille, että selkeästi että hän on häirin koulutinänsä. Ei tällä hetkellä koko suomalaisen showpainin ässä. Kyllä, yi, Seneca monottaa sieltä Tammista vatsaan. Ja läpsyä suoraan rintaan. Tässä kyllä selkeästi nähdään, että Jamaica on nopeampi ja ketterämpi kuin Tammisetili. Pysyy koko ajan yläpuolella. Tamminen menee nurkkaukseen, Jamaica vastaan tästä nurkasta ottaa vauhtia ja hyppää, mutta Tamminen väistää kuperkeikalla. Tamminen ottaa köysistä vauhtia. Oi, oi, sieltä. Tilt the world slam. Kyllä. Tivolissa konsanaa, hyrrä pyörii. Tamminen pitelee selkäänsä keskellä kehää ja Jamaica nurkkauksessa lähtee polkemaan monoa tuttuun tapaan. Jamaica hakee tässä lopetusta jo. Kyllä. Mutta jälleen ehkä hieman liian aikaisin. Tamminen nappaa sieltä otteen ja tiputtaa Jamaica suoraan köysille. Ja toisen kerran nostaa. Ui, Northern Lights suplex sieltä. Kaksi, mutta se ei ole tarpeeksi pistämään S vielä pakettiin. Kyllä, Revon tuli suplex. Kyllä, kyllä, kyllä. Rupesin kuitenkin miettimään, että Revon tulethan sieltä pamahtavat taivaalle. Rauman taivaalle. Se on kyllä taas sellainen liike, joka vaatii taitoa. Se on se heittää vastaan erittäin tehokkaasti suoraan selälle ja niskalle. Sieltä polvea keskivartaloon. Kaksi, mutta se meikka pääsee vielä viime hetkessä punertamaan. On kuitenkin Tamminenkin saanut jonkun verran iskua sisään, alkaa S vähän väsymään. Kyllä se on vaan niin, että jokainen osuma, kun tuolla ottaa, niin se ei tunnu yhtään kivalta ja se ei helpotu siellä jaksopaikasta. Kyllä, nyt liitin tähän Tammisen uusien sloganeiden ehdotuskerhoon. S on väsähtämässä. Mielestäni tämä oli parempi kuin yksikään Tammisen ehdottama ehdotus. Mä oon aivan samaa mieltä. Kyllä huomaa, että meillä on myös rap-musiikkia teidän tiimit hallussa. Keskitytään kuitenkin tähän otteluun. Tamminen potkaisee sieltä päähän. Jamaica polkee halventavasti omaa monoaan Jamaican rytmissä. Taas jälleen irvaillaan. Yritetään saada reaktiotakin vihollista. Kyllä. Jamaica istuma-asennossa keräilee itseään siellä. Tamminen menee vastakkaiseen nurkkaukseen. Se on tuo istuma-asento semmonen, että siihen vaan ei voi olla enemmän. Komea clothesline. Tamminen hyppää sitä köysien välistä. Ja pitää vielä hallinnan, pitää otteen kiinni. Pitää Jamaican niskasta kiinni. Ja liehtoo tuohon köyteen. Oi, Tamminen riepattaa ikävän näköisesti Jamaican kurkku edellä yläköyteen. Pyörähtää heti kehän sisäpuolelle. Selättää kaksi, onks tässä? Ei, Jamaica pääsee vielä. Pääsee punnertamaan ulos. Voin sanoa, että nuo körit muuten ei ole yhtään niin joustavat kuin mitä näyttää aina välillä. Että se, niissä on itse voima, että minäkin voin seisoa niiden päällä. Ja voin sanoa, että ne sit, kun niihin yrittää törmää, kun törmää lujaa, niin se ei tunnu yhtään. Ei ole mitään lankakerälantaa tuo. Ei ole, ei. Nyt se meikä väsyneen näköisen, että Tamminen lähettää se meikä nukkaan. Yksi se meikä hyppää sieltä ylitse kuitenkin. Vähän sitä piteli polvea ja oi. Tamminen tulee ja lanaa Jamaican. Pitää Jamaican maassa. Kyllä Jamaican myö Tamminen väistää ja oi, komealla heitolla sieltä keskelle kehää. Jamaican pitelee niskaansa. Tamminen selättää. Tuleeko uusi mestari? Ei. Ei Jamaican ole missään nimessä vielä valmis luovuttamaan mestaruutta. Ainakaan tuollaisen yrityksen jälkeen. Vaikka Tamminen on tehnyt erittäin tehokasta hyökkäystä kohtaa, niin Jamaicalla on vielä lisää bensaa tankissa. Bensaa piisaa. Yleisö kannustaa Jamaicaa. Tamminen sieltä painanut polvensa Jamaican lapojen väliin ja vääntää käsillä leuasta, mutta Jamaica pääsee kuitenkin pystyyn sieltä. Ja siinä nähdään, että S ei ole ainoa, joka on päässä lähtemässä, koska muuten tuosta liikkeeseen ei olisi päässyt niin helposti irti. Kyllä. Tamminen nappaa sieltä kuristusotteen. Se on se, että suoraan sanoen kuris on kielletty showpainissa, mutta tuollainen hapetus, jossa pistetään verisuonnittelijoita kaulan sivulta, niin se on sallittua ja se kans väsyttää ja kuluttaa niin paljon energiaa. Kyllä, kyllä. Joo, eihän suoranainen kuristaminen ei ole missään nimessä sallittua, mutta hieman erilainen hapen katkaisu on sallittua. Kyllä, se kun sulkee niitä verisuonia. Ei pääse veri polkemaan päähän. Jamaica hyppää sieltä komealla loikalla, iskee kiirellä päällä, iskee uudestaan.
Kyllä, kylmäpään takaosalla tulee sieltä. Ja se tulee... Tammisen ylös, tuleeko sieltä Fallway Slam? Tässä sitten Semeika pippuria ranteessa näytetään. Anteeksi, ruista ranteessa, sehän se yleensä on, mikä siellä ranteessa piileksii. Kyllä vaan, ja Semeika, tuossa näkyy Semeikan voima. Hän pystyy heittelemään kuule aika isoakin vastoja tuolla liikkeellä. Kyllä, kyllä. Johanna Kenkö-Karhulakin on muun muassa lentänyt tällä otteella kanveesiin. Mutta nyt on Tamminen kanveesissa ja Semeika lähdössä yläköydelle. Kapuaa sinne. Mitähän liikettelyä oikein täällä nähdään? Semeika yläköydellä näyttää sieltä S-merkkiä. Yrittää elbow droppia, mutta Tamminen väistää. Tamminen on pystyssä ja nappaa sieltä. Oi! Chinooku driver! Onko se tarpeeksi? Onko se mestari? Ei. Ai, että tuossa tuli suoraan niskoilleen. Toi ei missään nimessä ole mukava. Ei tee kukaan, ei. Ja sen näkee myös Tamminen turhautumassa tuolla liikellä. Hän uskoi, että hän voisi voittaa. Ja... Mutta jokainen selätysyritys on yksi askel lähemmäs voittoa. Ja taas toisen osapuolen kannalta jokainen potkaisu ulos selätysyrityksestä vie vähän enemmän mehua, niin täytyy tällaista väsyttämistaktiikkaa tässä soveltaa. Se on molemmin puolista. Jokainen selätys vie voimaa siitä, joka potkaisee ulos. Ja jokainen selätys myös, joka epäonnistuu, vähän huojentaa sinua. Kyllä, tuleeko nyt Rauman lukko? Semeika kuitenkin laittaa sieltä vastaan. Semeika on kumminkin vielä riittävän tajunnut, että tietää, että Rauman lukko saa joutua. Kyllä, nyt Tamminen nappaa sieltä, yrittää heittää Semeika, mutta Semeika laittaa kuitenkin vastaan. Minkä liikkeen oikein Tamminen sieltä ottaa esille? Onko se DDT? Yrittävät sieltä unnertaa. Hakee. Op! Mutta Semeika sieltä saa voimapuustin ja heittää reversi suplexilla Tammisen ja Slingbladella suoraan perään. Slingblade! Siinä on semmonen isku taas, joka vaatii enemmän taitoa. Enemmän taitoa kuin monella on antaa. Kyllä, taitoa ja vikkelyyttä ja ketteryyttä ja niitä meidän SF-mestarilta Semeikalta eittämättä löytyy. Suurissa määrin jopa. Onko sitä tarpeeksi peikkoamaan Tammisen Toni tänään täällä pressassa? SF-mestaruus on pelissä. Tää on tää vaihe ottelua, kun kumpikin rupeaa olemaan aika lopussa, mehut loppuu. Kyllä. Pitää kumminkin päästä sinne vielä varavoimiin vielä jostain. Nyt he ovat molemmat taas pystyssä. Tamminen moukaroi sieltä toistamiseen. Semeika. Ja Semeika ei anna sen kumminkaan olla yksipuolista. Se moukaroi takaisin vielä. Ja nyt Semeika laittaa sieltä... Oi. Lataa oikein olan takaa. Sieltä tulee oikein erikoinen sarja. Kaksi. Mutta Rauman poika pysyy vielä. Semeika antoi tulittaa sarjatulta, mutta se ei viittänyt vielä voittamaksi voittamiseen. Yleisö lähtee kannustamaan jälleen Semeikkaa. Semeikka on jalkeilla, Tamminen edelleen siellä keräilee itseään kanveesissa. Hyvä Semeikka! Semeikka hakee tässä hässäkkää. Lupetusliikettänsä. Kyllä. Mutta Tamminen ei ole vielä ihan riittävä. Hän on kumminkin sen verran kouluttautunut ja oppinut Semeikkaa vastaan. Voidaan hakea Gold Breakeria sieltä, mutta Semeikka väistää. Semeikka puolestaan tarraa jaloista kiinni ja se tietää tarkkaa ampujaa. Saako Semeikka käännettyä Tammisen tarkkaa ampujaan? Kyllä saa! Tää on just tää, kun nämä kummat ottelijat tietävät toisen niin hyvin. Kyllä, tällä liikkeellä Semeika viimeksi säilytti mestaruutensa Omegassa. Silloin Victor Tykki luovutti. Mutta nyt Tamminen sieltä laittaa vastaan, potkaisee Semeikan kumoon. Semeikka joutui irrottamaan otteensa. Tamminen nykäisee ja oi sieltä linkkuvetsi selätys. Kaksi, mutta ei vielä ole uutta SF-mestaria meillä. S pysyy ottelussa mukana. Ja nyt Tamminen toisi sieltä iske Goldbreakerin. Onko se tässä? Onko meillä uusi FCM-mestari? Yksi, kaksi ja ei vielä! Semeikka viime hetkessä ennen KBA potkaisee ulos selätyksestä. Kyllä se vaan on niin, että meidän mestari ei suostu antamaan vielä tässä kohtaa mestaruista irti. Ei missään nimessä. Ja tässä näemme, kuinka Raumalainen vielä oikein turhautuu ja antaa vielä oikein suljetun nyrkin lyöntejä. Sen takia tässä Riku laskee, koska suljetun nyrkit on kiellettyjä. Kyllä. Tammista ei paljon tuomarin säännöt kiinnosta. Yleisö lähtee jälleen taputtamaan ja Semeikka yrittää sieltä punnertaa itseään pystyyn. Tamminen vähän avittaa. Tamminen haluaa liikkeen, joka vaatii vastaansa olevan pystyssä. Kyllä.
Hop. Ja nostaa pystyy. Siihen tää läväyttää. Ei tää nyt ihan välttämättä käsi pitää ehkä Tammisella, niin ei nyt aivan päässyt täysin tätä iskua suorittamaan. Mutta siitä huomattu tulee... Tuleeko Rauman lukko? Sitä ainakin haetaan. Saa kaadettua se meikon sieltä. Sitten tulee flatliner. Ja hyvin jälkeen Rauman lukko. Rauman lukko on lukittuna. Shemeikka ei oikein nyt sieltä liiku. Voiko se olla tässä? Voiko tämä olla tässä? Pääseekö Shemeikka ryömimään sieltä? Vähän lähtee ryömimään lähemmäs köysiä. Hän yrittää kaikkeensa. Hän tekee kaikkeensa, pääsee sinne lähemmäs köysiä. Kyllä. Kun voidaan melkein olla käden etäisyydellä. Sormenpäät sieltä hapuilee noin. Irti. Kyllä nyt Shemeikka saa köydestä kiinni. Juuri ja juuri. Hirveän kauan ei olisi varmaan Rauman lukon pitänyt olla enää puristettuna, että olisi S siitä laittanut taputtaen, mutta ei tällä kertaa käynyt niin. Ja niin kuin sanoin, joka kerta kun yrittää päättää ottelun, niin se vähän huojentaa, kun se epäonnistuu. Ja se näkee nyt myös Tamminen, että hän vähän miettii taas, mitä joutuu tehdä, mitä tarvitsee tehdä, että voi voittaa. Nyt ainakin Tamminen keksii uuden taistelutaktiikan, paljastaa polvensa sieltä. Lähtee juoksemaan Shemeikka kohti, mutta Shemeikka antaa kyynnet päätä. Tamminen horjuu kauemmas, lähtee uudestaan päin. Shemeikka potkaisee. Oi, Shemeikka ottaa käy sieltä vauhtia ja oi, crossbarilla suoraan päälle. Kyllä, siinä on nyt taas molemmat ottelut antavat aivan kaikkensa. Pistää vaan miettimään, mitäköhän Toni Tammisella oli mielessä ton polven kanssa. Mahdollisesti Code Breakeri ilman polvisuojusta, sehän tekee paljon enemmän damagea. Se on totta, nuo polvisuojusta ovat yleensä painijoita itseään varten, että eivät riko itseänsä. Siinä voi pahimmassa tapauksessa toisen silmäkulma aueta, jos paljaalla polvella iskee moisen liikkeen. Se hieman pehmentää kyllä se suojus siinä, mutta kipeää se silti tekee, mutta vielä kipeämpää, jos on paljas polvi vastassa. Nyt molemmat ovat siellä kontallaan. Mutta tässä on myös vaikea tilanne, sillä nyt kun polvi on paljastu, niin hän voi myös ottaa enemmän vahinkoa sen polveen. Kyllä, esimerkiksi tarkkaampuja liike Shemeikalta voi tehdä paljon enemmän vahingon damagea, kyllä. Kyllä. Iskuja vaihdellaan puolia toisin. Tässä näemme, että vaikka hän äsken ihan Shemeikka nostaa, yrittää hakea SS-säkkää. Sieltä Tamminen kuitenkin puskee Shemeikan ylitse. Tässä on kumpikin ottelija löytynyt varavoimavaransa. Kyllä, varageneraattorit on sieltä laitettu puuskuttamaan. Sitä se FCF-mestaruuden kantaminen heille merkitsee. Ja se menee keskelle levomurskaa ja Tamminen lahoaa keskelle kehää. Ja nyt se menee nostaa vastuajansa, nostaa kädestä ja koittaa saada vielä lisää vahinkoa aikaiseksi. Koska kyllä hän tietää, että Tammisonikaan ei ole vielä valmis luovuttamaan hänen mahdollisuuttaan. Ja nyt se meikä nostaa sieltä ja kiepsattaa Tammisen suoraan keskelle kehää selälleen. Yksi, kaksi, mutta vielä on Tammisen todissa puhtia. Siinä oli sekä tiputus että leikdroppi samaan aikaan. Se oli kyllä vaarallinen liike. Ihme ja kumma, että Tammisen Toni jaksoi vielä sitä irtaantua. Kyllä, kyllä. Sinulle on nämä leikdroppit alfa äärimmäisen tuttuja. Kyllä vain. Ja nyt Shemeikka menee nurkkaukseen. Hänellä on vielä pari temput käyttämättä. Onko tässä yksi niistä? Viirtää oikein kurkun vielä kertakiellon päälle. Lähtee sieltä polkemaan. Tamminen nousee pystyyn. Shemeikka ottaa vauhtia potkaisee, mutta Tamminen nappaa kiinni. Ja nyt Tamminen flatliner jälleen. Sieltä Rauman lukko. Rauman lukko on jälleen lukittuna. Tässä kohtaa on rupeelma erittäin vaikea Shemeikalle. Nyt Shemeikka, pääseekö hän enää ryömimään kohti köyttä? Sen verran ottanut osumaa. Nyt ei, Shemeikka yrittää kääntää sieltä hieman. Kääntää selätykseen. Yksi, kaksi. Tamminen pääsee irtautumaan vielä. Tamminen piti irrottaa tai muuten hän olisi ottanut sen selätykseen. Ja nyt Shemeikka yrittää tarkampuja jälleen. Kyllä, ja nyt on Tammisen paljas polvikin siellä mukana tässä yhtälössä. Tamminen pyörättää läpi. Tamminen pyörittää läpi ja yrittää ottaa sisään. Ottaa uudestaan Rauman lukon. Onko tämä jo tässä? Tämä on jo ties kuinka paljon Rauman lukko tässä ottelussa. Kolmas tai neljäs ja en tiedä mitä Shemeikka enää pysyy tässä kohtaa. Pystyykö Shemeikka enää irtaantumaan? Kyllä, se kyllä tietää Shemeikka ei missään nimessä luovuta. Hieman sormenpäät siellä vielä liikkuu. Tuomari Rikki ei vielä keskeytä ottelua tähän. Mä en tiedä, onko tämä Shemeikka kolmas vai neljäs varakenaartto, joka lähtee käyntiin. Kyllä. Koska hän pääsee irti sieltä ja hän nostaa SHS-säkkään. Ja suoraan vatsalleen keskelle kehää. Onko Tamminen taputeltu? Onko Shemeikka edelleen mestari? On! Shemeikka säilyttää FCF-mestaruutensa. Tässä käytiin kyllä äärimmäisen lähellä, ellei ehkä jopa lähempänä häviötä, mitä Omegassa viime puolustuksessa, mutta näin vaan yksilöottelussakin Tammisen Toni taipui S-tahtoon ja
jälleen yksi natsa vyöllä enemmän Jamaicalla. Tammisen Toni aina sanoo, että hän ei ole ylettävissä. Ja vaikka voin sanoa, että kumpi tahansa tulosessa kohtaa, ei kumpikaan tulosessa kohtaa, ei olisi ollut yllätys. Joten voidaan puhua, että hän oli ihan oikeassa. Kyllä, kyllä. Ja yleisö taputtaa S:lle. Hurraa sille, että meillä on edelleen Suomipainin S-mestarina. Kyllä, kyllä, mutta Tammisen Toni kävi äärimmäisen lähellä ja mahdollisesti Tammisen Tonin aika vielä joskus koittaa otella uudestaan FCF-mestaruudesta. Ja nythän sangen pettyneen näköisenä valahti sinne lattialle istahtamaan. No siis tässä vielä edelleen vaan toistaa sitä, että Tammisen Toni on erittäin taitava, atleettinen ja lahjakas. Hän ei missään nimessä ole tässä ottelussa turhaan. Ei missään nimessä, ei missään nimessä. Mutta toistaiseksi näyttää siltä, että Jamaica on heidän vuoden 2016 koulutuserän kovin kaveria, niin on myös FCF kovin kaveria. Näihin kuviin ja tunnelmiin paketoimme tämän showpainia-tapahtuman. Kiitos Alfa, kun olit selostamassa minun kanssani tämän toisen tapahtumapuoliskon. Ja kiitos kotikatsojille katselmuksesta ja palaamme taas seuraavan tapahtuman merkeissä. Kiitos ja päivän jatkot.